No niin, huomenta huomenta sitten, eli Tieltesund Brua Camping. Tuossa oli viime yönä ja keli nyt on vähän tämmönen, mitä nyt on, että tää on tuttu paikka. Siis ei tää leirintäalue ei ole tuttu, mutta tää silta, eli sillä allakin on oltu tuolla teltalla ainakin yksi yö, jos ei parikin yötä. Tulin tsekkaamaan tosiaan tämän majoituksen. Tää on tosi nettä paikkaa kyllä. Tässä näkyisi niin keskiö aurinko. Eilen kun ajelin sieltä Moskeneesista tänne, niin aika hyvin mä arvasin nimittäin, kun vaikka se oli pimeitä ja sato. Eli mulla oli vesipimeä perusteet ykkönen ja pimeä vesi ajo kertausta perusteet, niin 3,5 tuntia. Eli se meni ihan siihen 23.30, niin kuin mä epäilinkin, kun lautta oli perillä 19.45, niin vähän reilu 3,5 tuntia. Joo, tässä on mukavaa tuommoista rantaa, kyllä upeita tuolla ja turkoosi vettä, mutta asuntovaunualue on tuolla ja tälleen. Se ei aurinko tietysti näe. Tää paikan omistaja on Miloc, puolalainen kaveri, ja mä lähden kohta herättelemään sitä, kun oli puhetta tähän kierrellään tässä katellaan. Että Tieltesund Camping nyt on yksi vaihtoehto, ja tässä olisi hyvä silleen, nimittäin suunnittelin, että aamusta lähdetään sitten Harstattiin. Tästä on parikymmentä kilometriä Harstattiin, eli se Adolfin tykki mentäisi kattoon, niin päästäisiin silleen aika niin kuin sopivasti heti sitten tuohon käsistöön tykkihommaan. Mutta pysy kanavalla. Tää on niinku simpukkaa tää koko tää keltainen, elikkä tää ei ollutkaan niinku hiekkaa, tää on simpukkaa. Kahisee kun kävelee, elikkä simpukka jutska. Paljon simpukkaa. Täynnä. Simpukkaa. No niin, mennäänpä sitten kattoo tämä Tieltesund Camping mökki jutska. Mitkä mä olin varannutkin jo, mutta eihän mä muistanut. Mä kuvittelin, että jossain noissa konteinerissa ollaan, mutta täällä on siis kaksi makuuhuonetta ja telekkari on ja patterit löytyy ja sohvat löytyy tästä näin ja mikrot ja uuni, voi grillata tuolla sitten vaikka kanaa tai jotakin ja sitä astiapuoli. Onhan täällä kupit ja jutut ja kaikki ja mitä tarvii näyttäisi. Kattilat, eikö kattilat, katsotaas vielä. Sieltä löytyy jääkaappi. Kasko se pitää päällä näitä jääkaappeja. No siirron kattilat voi sitten keittolevyllä keittää kaakaota ja vettä. Joo. Täällä on kaksi makuukammaria. Sioviiv on tuolla tietysti merimaisemat. Ja se on harmi vaan, kun on näitä tämmöisiä kerrossänkyjä, mutta se sanoo, että kaikissa on. Hänelle yhtään semmoista mökkiä, missä ei olisi kerrossenkin, mutta ei kai se haittaa, yksi yö. Meillä on Ton Hotelli, edellinen yö laadukas ja sitten seuraavaa sitten tuo Kiiruna Skandikki Perrum, että eiköhän me pärjätä. Kylppäri on sitten tämän näköinen suihkunurkkaus tässä, niin joo, ei tää ei tää nyt mikään huono ole kyllä itse asiassa, että hinta, jos on se satainen neljällä hengellä 25 €, niin eihän toi paljon pitäisi olla. 25 € yöstä. Niin kyllä mä olen aika varma siitä, että kyllä työ tykkääpi olla näissä näin pärjää. Tuohan mä itsekin täällä, niin etähän joo. Tai niinku 400. Siis vuoresohvaa osaa ottaa käyttöön, kun pari ei voi lisää, mutta ei sinne ole varmaa järkeä. Kyllä 4,40. Varsia kaksi. Sehän on hyvä. Tää on hyvä. Joo.
kartassa näkyy sitten nämä meidän mökit, että valitettavasti ei olla ihan yhdessä, mutta kahdessa porukassa. Että tuolla merenrannalla on paremmat mökit, nämä on vähän, siis, no ei nämä huonoja ollut, mutta nämä on niinku vanhimpia, sanoa, että tota niin. No on sitten vielä parempia, mutta en tiedä mitään niissä on muuta kuin jäätänyt avaita. Joo, tästä menee laivaliikenne sitten tietenkin tästä Kapean Salamen kautta ja sitä voi tuossa sitten aina niinkö, tai vois sitten illalla kuulostella, että minkälaisia aluksia siitä menee. Auringonlaskun keskiöön, auringon paisteessa, eihän se laske silloin tietenkään enää kesäkuussa se aurinko, mutta ja sitten tähän biitsille voisi tulla sitten vaikka kerää simpukoita tai ottaa aurinkoa. Ihan mitä vaan, tämmönen turkoosi hiekkarantahan tässä on. Warum dieser harte Kampf um Narvik? Es geht um Erz. In Schweden liegt der Erzberg von Kiruna. Von dort führt wohl eine Bahn nach dem Ostseehafen Luleå. Dieser Hafen ist aber im Winter 5 bis 6 Monate vereist. Wichtiger ist die Erzbahn nach Narvik, das durch die Wirkung des Golfstromes das ganze Jahr eisfrei ist. Daher ist Narvik der große Umschlaghafen und im Krieg zwangsläufig ein wichtiger Kampfplatz. Ankunft in Narvik. Auf diese schwedischen Erze war die deutsche Rüstungsindustrie damals angewiesen. Ihren Transport nach Deutschland wollte England verhindern. Daher mussten die Deutschen unter allen Umständen Narvik in die Hand bekommen. 3 Tage nach der Landung, am 13. April, dringen die Engländer mit einem Schlachtschiff und 9 großen Zerstörern in den Fjord ein. Ein als Vorpostenboot im Außenfjord liegender deutscher Zerstörer meldet den Angriff. Es kommt zu einem schweren Kampf. 3 weitere Zerstörer laufen aus dem Hafen von Narvik und greifen in das Gefecht ein. Nachdem die letzten im Kampf stehenden deutschen Zerstörer ihre Munition und Torpedos verschossen haben, nehmen sie Kurs auf den Rombaggenfjord. Es gilt, die Schiffe dem Zugriff des Gegners zu entziehen. Die deutschen Besatzungen müssen ihre 4 letzten Zerstörer sprengen und vernichten, nachdem die Mannschaften und ein Teil der Waffen noch geborgen werden konnten. In Narvik sind die Hafenanlagen stark beschädigt. Beinahe alle im Hafen liegenden Schiffe sind zerstört und versenkt. Entgegen allen Vermutungen unterbleibt jedoch jeder englische Landungsversuch in Narvik. Mutta tervepä terve. Joo, eikö tuolla katon, kun tuolla on tuo Georgin tiilennys sitten kumollaan. Ja tota, onhan se kumolla ollut tietysti sieltä sodasta lähtien 75 vuotta tai mitä nyt tulee, mutta kuitenkin niin tullaan sitten Atlantin valjuutauksessa kahtoutua, eikö niin? Niin tota, mennään sitten ottaa ihan lähikuvia. Nyt mä en viitti lähteä, kun sinne pitäisi tota rantapolkua kävellä, tota, niin antaa olla. Katsotaan sitten kesällä.
Et. Siihen se. Sen kippari ajoi rannalle ja meinasi, että ei sitten uppoa, että niin jää pohjastaan kiinni. Ja jäihän se pohjastaan kiinni, mutta sitten se kellahti kumoon. Että niin. Ampu kaikki ranaattinsa ja sitten kun loppu ranaatit, niin pakeni tänne näin ja miehistö turvaan tonne sitten rannalle ja ne lähti sitten tonne liittyvuoristojoukkoihin. Maakrabusta, ei kun siis merimiehistä tuli maakrabuja sikäli. Sitten yksi toinen hävittäjä kanssa oli täällä, mutta sehän sitten kanssa upotettiin ja britit ajoneet siis tänne näin. Tuolla näkyy sitten nuo maatien silla tai tuo silta, eli ei tää nyt kovin kaukana ole ja asfaltti tuli perille asti, mutta tuossa oli tuo puomi, mikä sitten torppasi tämän tulon tänne, että tänne piti nyt kävellä ehkä semmonen 600 metriä. Tapauttiarallaan puoli kilometriä. Ja täällä on sitten niinku vesi, janojuomat valmiina, että jos kuka tänne tulee, niin täällä on penkit ja pöydät ja täältä saapi ottaa sitä juotavaa. Ihan hieno palvelu sikäli. Joo, että kiva kun jaksoit seurata koko juttua ihan loppuun asti. Elikkä tai eihän se Atlantin valiutaus tänne vielä pääty, mutta siis tässä käydään ja sitten lähdetään tonne Kiiruna Scandic Hotelliin saunomaan ja syömään hyvin. Mutta tämmöstä. Keli nyt vähän parani ja tälleen. Palataanpa. Vesiposti lähellä, kun tässä on tää puomi mihin pitää pyörät jättää, siellä on parkkipaikka, niin hyvä vesiposti löytyy täältä kyllä, että raikasta punturipurun vettä.